Moikka! Tänään tehdään lohitäytteisiä vaakeleita. Aloitetaan siitä, että pistetään vaakeli paahtumaan tänne kuivalle pannulle. Tämä voi toki tehdä ihan paahtimellakin, mutta tämä on ihan hyvä tapa. Jälkkärinä meillä on uuniomenat ja Marianne vaahto. Mutta paakeleiden väliin tullaan laittamaan sitten kylmäsavu lohta tai tämmöistä kraavattua kirjalohta, kumpaa sitten haluattekin käyttää. Maustetaan vähän tätä lohta sitruunalla, saada vähän raikkautta siihen lisää. Ja sitruunasta voitte käyttää joko tuota kuorta tai sitten mehua. Molemmat sopii oikein hyvin. Nämä viipaleet kannattaa levittää tähän lautaselle vähän, niin saadaan tasaisemmin se sitruuna maustamaan näitä. Ja sitrushedelmistä muistakaa vähän pyöritellä leikkulauta vastaan, niin saadaan paremmin mehut irti. Nyt puristellaan pintaan sitruunat. Ja tämän jälkeen aletaan sitten kasamaan paakeleita. Vaakelin väliin on laitettu nyt sitten lohi, sen jälkeen tuore tomaatti, nyt vähän parmesan juusta ja vielä tilliä. Sen jälkeen laitetaan kansi päälle ja siirrytään tuon uuniomenoiden valmistamiseen. Nyt otetaan omenasta keskusta pois ja tämmöisellä omenaporalla painatte läpi, niin sen jälkeen 4-8 omppua, vähän riippuu koosta. Vähän hapan omena sopii tähän tarkoitukseen oikein hyvin. Sitten me laitetaan siihen pinnalle ensimmäisenä vähän rusinoita, tai pinnalle vaan tuonne koloon, jonka jälkeen sitten vähän kanelia ja tehdä sinne siirappinen liemi, ja sen jälkeen laitetaan uuni. Sitten laitetaan omenat uuniin. 225 on uunin lämpötila, semmoinen 20 minuuttia, puoli tuntia riippuu ihan omenan koosta. Jotta tulee oikein herkullinen pinta, niin kannattaa vähän valella tällä liemellä, joka valutaan ne vuuan pohjalle näitä omenoita. Maustetaan vaahto tällä krassilla ja tämän jälkeen sitten vähän viimeistellään näitä omppuja. Täällä on nyt nämä uuniomenat valmiina, mutta hiukan herkullista lientä myöskin, mikä sinne uuvan pohjalle valuu. Ja sitten tästä vielä herkulliset kastikkeet. Nyt on omenoiden aika, nyt kannattaa omppuja hyödyntää. Näin tällä kertaa. Huomenna tehdään jälleen uusia herkkuja. Nähdään silloin. Moikka!